Tervehdys. Tänään esitellään tällainen Strongline paineilmakompressori. Tunnetaan myös nimellä New Air, mutta tämä Strongline taitaa olla, se on aika vanha tuotemerkki. Tuossa vieressä mulla 20 vuotta vanha Valovirta Strongline. Tässä vähän uudempi 5,5 hevosvoimainen kolmivaihe kompressori 200 litran säiliöllä, 640 litraa imutuotto, 5,5 hevosvoimaa ja kokoa aika reilusti. Tuo valovirta vehje, mikä tuossa vieressä on, niin se ei tahdo oikein jaksaa pyörittää noita paineilmatyökaluja, maaliruiskua, hiomalaitteita ynnä muita. Ei tahdo tuotto riittää. Tässä toivon mukaan tuottoa olisi tarpeeksi. Tämä on tosiaan aika kookas laite. Tällä on painoa tuommoiset 112 kiloa. Mutta kun tämän kerran saa paikalleen, niin eiköhän tämä pysy paikallaan eikä karkaa mihinkään. Tässä ei hirveästi paljon ole esiteltävää. Täällä säiliön päässä on tuollainen päähana, ilmanpaineen säädintä. Sitten tässä säiliön päällä on kaksi ulostuloa paineen säätimen kautta, eli tästä säädetään sitten painetta käytettäville työkaluille sopivaksi. Kaksi sylinteriä ja mitä kokeilin äsken, niin ihan hemmetin äänekäs. Pitää meteliä tosi paljon. Eli jos sijoitetaan saman tilaan, missä työskennellään, niin saa melkein käyttää kuulosuojaimia. 97 desibeliä on tuossa melulukema. Hihnanveto niin kuin näissä melkein kaikissa tämmöisissä kompressoreissa on. 400 volttia. Tuossa painekytkimen sivussa on myöskin painemittari, kuten tuolla paineen säätimen luona. Voitais kokeilla, että millaista ääntä tämä pitää. Mutta se on sen merkki, että sieltä irtoaa sitten tehoa, eli sitä ilmaa riittää noihin paineilmalaitteisiin. Kokeillaan sitten letku kytkeä siihen. Säiliö ei ole vielä täynnä, eli täyttä painetta sieltä ei saa. Eipä siinä ole sen ihmeellisempiä. Kahva on irrotettava. Tällä on korkeutta tuommoiset 1,10 metriä, että jos meinaa sijoittaa matalaan tilaan, niin vähän joutuu miettimään. Tässä tärkeimmät tästä laitteesta. Kiitos kun pysyit kanavalla. Terve taas. Nyt olisi kompressori paikallaan. Sopii aika mukavasti tähän entisen 220 volttisen Stronglinen tilalle. Vähän piti tuossa hyllyn jalkaa katkoa, mutta eipä siinä mitään. Se kestää sen kyllä. Ei ole mitään raskasta tuossa hyllyllä, niin kestää kolmellakin jalalla ihan hyvin. Vähän piti letkutuksia muuttaa tuonne. Tein 16 millin letkusta, paneilmaletkusta tuonne ulosviennin. Siellä ulkona on tollanen itse tehty veden erotin. Sitä voidaan katsoa tuossa
käyttöönotossa oli vähän ongelmia. Laite kävi ihan hyvin, mutta kun saavutettiin 10,5 baarin paine, ylipaineventtiili tuossa painekytkimen alla avautui ja se ei sulkeutunut ennen kuin saavutettiin alarajapaine noin 8 baaria. Eli tuvassa oli aikamoinen meteli. Sen säätäminen tuosta painekytkimestä oli vähän ongelmallista. Mitä ohjetta ei ollut. Googlesta ei oikeastaan löytynyt mitään. Siitä sitten yrityksen ja erehdyksen kautta niin päästiin maaliin ja nyt se toimii niin, että 10 baarissa pumppaus pysähtyy ja moottori hiljenee ja siitä se sitten jatkaa, kun on alaraja saavutettu. Eli nyt toimii oikein hyvin. Laitan linkit tonne videoon alas. Seuraava projekti, mikä tässä olisi, niin on äänenvaimennus. Tämä pitää aika kovaa ääntä. Tilasin tuohon moottorin ja sylinterilohkon alle kumityynyt. Ne tulee tuolta kaukomailta, ne on Suomessa aika kalliita. Eli M10 urosnaaras kumityyny ja 4 kappaletta moottorin alle ja 4 kappaletta sylinterilohkon alle. Katsotaan, mitä siitä tulee. Aina on mukava kokeilla eri vaihtoehtoja, jos vaikka saisi vähän hiljennettyä. Toinen mikä olisi, niin sitten on tuo ilman putsarin vaimennus. Siinä ei käytännössä ole minkäänlaista vaimennusta, ainoastaan ilman suodatus. Yksi vaihtoehto olisi viedä se ulos, se tuo imuilmaotto. Mutta sitten se metelee tuolla pihalla ja häiritsee työntekoa. Katsotaan, mitä siihen saisi aikaa. Tässä on kyllä tilaa vaikka minkä näköiselle äänenvaimentimelle. Se on vielä kehitteillä. Mutta muutenhan tämä on aivan loistava peli toistaiseksi viikon kokemuksen jälkeen.